Ilta läheni, veljekset heittivät jo toivon, mutta päättivät Eeron kehoituksesta vielä kerran etsiä erään metsäisen kallion ympäristöä korvessa. Tässä Aleksis Kiven sanat. Ja myöskin tämänvuotisen Jukolan viestin tunnus, viestin, jonka lähtö tulee tapahtumaan noin minuutin kuluttua täällä Orimattilassa Luhtikylästä 5 kilometriä Lahteen päin. Kellomme osoittavat 21.59 ja otsalamput loistavat. Miesten rivistö on noin 150 metriä pitkä ja tasan 22 pamahtaa valopistoolista lähdön merkiksi valoraketti-ilmoille. Ja siinä se tuli. Tämänvuotiseen viestiin ottaa osaa kokonaista 174 joukkuetta. Reitin pituus on noin 77,4 kilometriä ja osuudet vaihtelevat noin 7-14 kilometriin, joihin sisältyy 3-7 rastia. Ensimmäinen viesti juostiin jo 49 ja tämä vuotinen on järjestyksessä 4. Ja tässä miehet lähtevät kohti taivalta etsimään ensimmäisiä rasteja ja vaihtamaan myöskin ensimmäistä vaihtoa. Otsalamput sen kun loistavat ja miehet painavat tästä ryteiköstä eteenpäin pieneen nousuun. Kun otetaan mukaan myös Venlojen juoksu, mikä suoritetaan vasta huomenna, voidaan tätä kilpailua pitää tähän asti suunnistushistoriamme suurimpana. Viime vuonna tämän vastaavan viestin voitti Tampereen Pyrintö, joka tänäkin vuonna on voittajaehdokas. Parhaillaan on tapahtumassa ensimmäinen vaihto. Ensimmäiseen vaihtoon tulee Tampereen Pyrintö 2. Ensimmäisenä Markku Leinonen viestin tuojana ja viestiä lähtee viemään Osmo Lehtinen. Yleisöä tänne on saapunut pitkälti yli 200 000, joka on erittäin suuri yleisömäärä. Onhan kello parhaillaan 24.15. Toisin sanoen 00.15 ja äsken saapui vaihtopaikalle numero 118 IK Örnen. IK Kruunan. Tänne on muuten lähistölle syntynyt todellinen pieni telttakylä, jossa asustaa noin 1300, ehkä hiukan ylikin suunnistajaa. Vaihtopaikka sijaitsee muuten aukealla lähellä metsän reunaa. Ja tässä odottavat seuraavat viestinviejät toiselle osuudelle lähtöä, tosin viestin tuojaa ei vielä tässä vaiheessa näy. Erot ensimmäisten välillä olivat suhteellisen pienet, noin 10 sekuntia ensimmäisen ja toisen välillä. Parhaillaan on vaihtamassa numero 4, Asikkalan Raikas, ja siinä lähti viestin viejä. Tämä oli Reijo Kivistö, joka lähti viemään, ja siinä numero 126, ja hän on Lempäälän kisasta, ja siinä Eero Välimäki muuten, ja siinä odottavat toiset vuoroaan, ja siinä tuleekin ykkönen, viime vuoden voittaja, Tampereen Pyrintö, ykkönen viestin tuojana Rauno Hakala ja toiselle osuudelle lähtijänä Esko Kuusniemi. Ja tässä numero 2, Tampereen kilpaveljet 1, Esko Rantanen toi viestin ja joukokattelus lähtee toiselle osuudelle. Osuudelle, jonka pituus on noin 12,2 kilometriä. Ensimmäinen osuus oli hiukan yli 14 kilometriä ja rasteja sillä oli 7. Ja 48 Fiskars IF, joka siinä etsi hiukan miestäkin, Reino Koskinen. Edelleen on tulemassa ensimmäiseen vaihtoon miehiä. Tuon katoksen kojun, jonka tuossa edessänne näette, on kilpailukorttien tarkastuspaikka. Siinä kortit ensin tarkastetaan ja sen jälkeen mies pääsee tästä vaihtoalueelta jatkamaan eteenpäin ja luovuttamaan viestin toisen osuuden viejälle. Nyt on parhaillaan se hetki, jolloin viestin voitto on ratkeamassa. Sieltä on nimittäin tulossa Tampereen Pyrintö 1 ja viestin tuojana Jorma Syrjänen, joka on loistavasti vienyt viimeisellä osuudella joukkueensa voittoon toiseen peräkkäiseen maalissa nyt. Ja tässä Jorma Syrjänen, joka parhaillaan lukee perinteellisen tervehdyksen, joka tällä kertaa on osoitettu Lahden kaupungille. Läpi kevättiireiden lehtojen ja yli kumisevien kangasmaiden saattaakseen perille tervehdyksensä Lahden nuorekkaalle, uutteraalle ja vireästi kasvavalle kaupungille. Täällä on arvostettu metsä ja urheilu. Kun Lahti nyt on lähtenyt tavoittamaan suurimman talvisen urheilutapahtuman olympialaisten talvikisojen isännyyttä, toivottavat suunnistajat sille parhainta menestystä. Kesäkuun 3. päivänä 1962 Jukolan viestin suunnistaja. Tässä ovat Tampereen Pyrinnön juoksijat ja nyt he esittävätkin itsensä tässä samalla tähän meidän mikrofoniimme. Hannu Virtanen. Esko Kuusniemi. Veli Kotkaslahti.
Rauno Hakala. Raimo Vehviläinen. Matti Järvinen. Jorma Syrjänen. Kunniakkaalle toiselle sijalle tulee sijoittumaan Hämeenlinnan Tarmon ykkösjoukkue ja sen ankkurina on parhaillaan saapumassa maaliin Raimo Mytty. Hän häviää kuitenkin Tampereen Pyrinnölle lähes 20 minuuttia. On maalissa nyt! Ja kolmanneksi tulee numero 15 I.K. Örnen ja ankkurina vanhan kunnon kova sotaratsu Leo Backman maalissa nyt! Neljänneksi kilpailussa tulee sijoittumaan Asikkalan Raikkaan ykkösjoukkue ja ankkurina saapuu parhaillaan maaottelusuunnistaja Aulis Kivistö ja hän on maalissa nyt. Ja viidenneksi Helsingin suunnistajat ykkönen, ankkurina Juhani Salmenkylä, joka on tehnyt erinomaisen päivätyön viimeisellä osuudella maalissa nyt. Ja kuudentena numero 24, Rasti Lukko ykkönen maalissa nyt.